highlights on top of the national star. This one is dedicated to the hard work of all of us. Ja siellä on nyt
joku pistänen on, jos menee suoraan läpi. Kolmas kentällä näyttää sanovan tiet tuo pojan Jussenin Vasiljev kohtaa Suomen edes paremmin. Tää hajua mikä se on tilanne. Kyllä internetissä niin kuin nykynuorissa tekee. Kymmenen. Pulkkinen keskitalo vielä. Ongelmaa.
kypäryitä, anteeksi, pyynnöt vaihdetaan verkon läpi. Jatkaa voitte kulkua. Vähän tappelin pieni päivä. Voimme toivottaa kotimatkalle Johan Läänen, Steven Teilus.